Hello! Me ollaan täällä meidän autotallissa, missä ennenkin ollaan pennutettu. Niin me tehdään nytten tähän kohtaan se synnytyshäkki. Ja nyt mun pitää vaan raivata tästä nää kaikki ylimääräinen roina pois. Joten aloitetaan. Elikkäs mä nyt tästä lakasen tän alueen vielä kertaalleen ja pitää pestä tää lattia, mutta ekana tämä sekasorto pitää täältä selvitellä. Ja tässä välissä voitais käydä vaikka kahtoille ulkotarhat, että ne on kondiksessa. Tuolta niinku koira siis pääsee sinne ulkotarhoille. Eli tässä on niinku nämä meidän ulkotarhat. Meillä oli 2 vuotta sitten viimeksi pentuja ja meillä oli silloin 2 pentuetta. Niin sen takia meillä on 2 ulkotarhaa. Täällä on toinen tässä. Näin. Niin me otetaan tuosta väliseinästä pari lankkua irti tuosta reunasta, niin sitten sillä on isompi tämmönen ulkotarha täällä. No niin, eli nyt on enää toi osa tuosta siivoamatta. Sitten mä rupeen luuttuumaan. Ja seuraavaksi ruvetaan laittaa häkkiä pystyyn. Nyt on mattoja. Sitten ruvetaan laittaa niihin noita rimoja, että saadaan se pysymään paikallaan ja tästä tää etenee. No niin, nyt on pentulaatikkoon tehty laidat. Sitten on enää tää pohja. Kun se oli vaneerista, niin tää laitetaan tämmöset lauat. Omalla paikallaan pennutuslaatikko. Ja tehtiin tähän tämmöset laidat. Näkyykö tässä? Että ne mahtuu nyrkin verran, että jos emo ei litistä niitä pentuja. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, salsa, fiesta, vamos a la playa. No niin, moikka! Me just ruvetaan mittaamaan Rinjalta lämpöä. Nyt on keskiviikko ja kello on 17.35. Mitataan, että mikä on tilanne. Joo. Pitäis nyt mitata. Niin, tää on se kuutteli, mistä sä et tykkää. Joo.
Aikaisemmin noin tunti sitten oli 36,9. No niin, nyt on varustauduttu tähän pitkään odotukseen. Rinja alkaa olemaan kohta siinä vaiheessa, että ehkä eka pentu syntyy. Ja täällä on eväät, peitto ja puhelin ja laturi. Se on kaikki mitä mä tarviin täällä. Pitäisikö se hoitaa? No niin. Kello on kohta 9. Eli on noin tunti siitä, kun Rinja syntyy kaupennut. Että tässä nyt on tullut vartioimassa. Ekan pennun syntymistä en voinut kuvata. En kerennyt. Heräsin vähän ennen kuin pentu syntyi. Niin Rinja oli sitten synnyttänyt sen tuonne lattialle, sen ensimmäisen pennun, ja piti sitten Rinjaa niin kuuhtua tuonne pentulaatikkoon, niin sitten se suostui tulemaan. Siinä piti laittaa vaan peitto sille sinne, niin sitten oli mukavampi olla siellä. Eikä tässä. Nyt vaan odotetaan, että loputkin syntyy. Eka pentu on jo päässyt ihan hyvin syömään. Varmaan kohta toinen pentu tuloillaan. Rinjalle annettiin nyt toi joku kalkkipiikki. Että se ruppaisi nyt synnyttämään sitä toista pentua. Mutta eipä tuu hirveästi näitä vaikuttavan. Me lähdetään kohta eläinlääkärille. Se on niinku... Eläinlääkäri sanoi, että 3 varttia, jos ei rupea toimimaan. Ja
siihen on vielä vartti, jos se ei ala kohta syntymään, mutta Rinja kyllä vaikuttaa hyvältä, että hän ei edes yritä ponnistaa. Toinen pentu syntyi 11.11, että just kerkesi ennen kuin olisi pitänyt lähteä, että nyt ei olekaan ihan mitään hirmu hätää enää, kun tuokin syntyy. Nyt on jo 3 pentua. No niin, nyt on 4 pentua ulkona. 4. syntyi ulos. Tää ei onneksi kerätty kauas, niin saatiin se sitten otettua. Kolmas pentu on vähän pienempi, se on tuolla. Sitä pitää ostettiin jo maidon korvikettakin, niin pitää ruokia sillä. Se on nyt vähän ollut huono syömään. Katsotaan miten käy. Nyt syntyi 5. pentu. Se on tosi pieni. Melko saman kokoinen kuin se 3, eli tosi pieniä. Sitten hän heittää siihen selälle. Se on vähän niinku aika hitaalta näytti se pennun sydänfrekvenssi, niin se ei varmaan kauhean pitkään varmaan jakassa. Noniin. Kato, ja ihan semmonen näkee. Se jos rupeaa paljon noita pentuja hirveästi niinku. No niin, nyt on perjantai. 1 päivä on selvittynyt tekossa ja Rinjalla on taas vähän hätää. Rinja. No niin, mamma otti näköjään vähän omaa lomaa. Laitoin oven auki, niin saa tulla vähän tänne isompaan tilaan kävelemään. Ja täällä ne meidän pikkuset on. Niin, Rinjan pikkuset. Tuota pienintä, se on toi 3. syntynyt pentu, niin sitä pitää lisää ruokkia vähän se. Tuotsee kun Rinja takaisin tänne, tulet. Me kans avattiin tästä tämä ulkoaukko, että pääsee ulos käymään. Otettiin ne styraaksit pois, niin nyt se osaa jo ehkä jo rauhoittua. Niin, tule mamma tänne. Täällä ne pennut on. Tule. Aha, sieltä tultiin sitten ryminällä. No niin. Nyt vaihdettiin tästä perjantai-illasta purut. Ja moppasin tuon lattian tuosta. Niin on mukavampi olla noilla. Nyt on pennut parin päivän ikäisiä. Täällä on nytten siis enää 5, kun se 1 kuoli. Ja meidän piti nyt tässä ruokkia tätä pienintä. Lisäruokkia, se vaikutti siltä, että menee vähän heikompaa happea, mutta nythän tuo on näköjään ihan itse tissillä. Ainakin näyttää siltä kyllä. Että toivottavasti nämä loput nyt selviää hengissä. Mä voisin sinua isoa möllykkää. Tässä on, mennäänpäs parempaa vallon kahtomaan. Tässä on pentueni isoin pentu. Tarkennukset on vähän huonosti. Me voidaan mennä tohon.
Noin. Tässä isoin viikari. Ja tää oli se ykköspentu. Että on näillä aikamoinen koko ero. Mut tästäpä nämä sitten edelleevät. Tässä on nyt kerennyt tapahtua vaikka mitä, mutta mä yritän nyt kuvailla. Mitattiin eilen, niin se pienin pentu paino 160 grammaa. Ja mittasin juuri äsken tuon isoimman pennun, niin se on 500 grammaa. Että on se aika iso mötkylä. Mutta aika hanakasti tuo pieni on tossa ja ite mennyt tuohon tissille, että eiköhän se selviä.